Kauppa Kipassa ja vieressäni on Kirsi Hallenberg, joka on tämän kaupan. Oletko sä niin kuin omistaja tässä? Olen omistajana, joo. Selvä. Juu, ja oot perustanut tämän. Maaliskuussa avasin, ihan loppukuusta aukesi. Mm-hmm. Et edellinen kun lopetti, niin hän lopetti sen silloin 2013 vuoden, olisiko lokakuun lopulla, niin sitten mä sain tämän auki maaliskuu 2014. Kyllä. Välillä oli pieni tauko siinä sitten. Ja... Oli. Piti kyllä saada mun silloin joulukuusi jo auki, mutta sitten siinä oli kaikenlaista byrokraattista, mikä sitten esti sen, ettei saanut ennen kuin vasta maaliskuussa. Niin, mitä se edellyttää, että perustetaan tämmöinen kirjakauppa? Täytyy olla kaikenlaisia sopimuksia tehtynä, varsinkin just näiden kirjojen osalta. Ja sehän se oli se, mikä mulla oli se isoin byrokraattinen ongelma silloin tässä sitten, että he ei silloin joulua vasta enää sitten kokoontuneet ja tehneet papereita, että ymmärsin kyllä sen ihan täysin, että kun tuli joulu vastaan sieltä, mutta kyllä, ja sitten täytyisi olla kaikki näihin tukkuliikkeisiin, tarvitsisi olla mahdollisimman nopeasti niin kytkökset, että saa avattua. Kyllä. Onko tämmöisen kirjakaupan perustaminen niin semmoinen isokin ratkaisu elämässä? Kyllä se varmaan on. Onhan se tietysti sillä tavalla, että jos ei varsinkaan ole niin kuin aikaisemmin pitänyt mitään vastaavaa, niin onhan se aika iso juttu lähteä yleensäkin laittamaan. Yrittäjäksi sitten siihen. Niin. Joo. Mites, onko sulla aikaisempaa yrittäjäkokemusta kuitenkin? Vain hieronta-alalta. Et on vähän aikaa joskus toiminut. Mutta ei ole tämmöistä kaupan alaa, ei ole ollut aikaisemmin niin kuin itselläni yrittäjänä, mutta olen toiminut myyjänä kaupan alalla. Et sitä kautta on kyllä. Joo. No miten sulle tuli semmoinen ajatus, että minäpäs rupean tuota tekemään? No siis mä oon aina oikeastaan haaveillut, että mulla olisi pieni oma kauppa. Mm-hmm. Ja sitten kun kuulin, että tämä edeltävä kirjakauppias lopettaa, niin mietin pari päivää ja totesin, että nyt sitten lähden kokeilemaan. Niin, joo. Kyllä. Et se oli oikeastaan semmoinen, että kun on monia vuosia niin kuin miettinyt ja pohtinut, että olisi kiva laittaa jonkinlainen pieni kauppa. Ja kun on itse kova lukemaan kirjoja, niin se sitten on vähän semmoinen, ehkä antaa lisäpontta sille ajatukselle, että voisi jopa ollakin ja kiva pitää. Ja oon tykännyt tästä hommasta. Unelma on toteutunut. Kyllä. Näin voisi sanoa. No onko kokemäkkeläiset löytäneet tänne? Pikkuhiljaa. Mutta varaudunkin siihen. Onhan se, että edellinen kirjakauppias, sehän vuosikymmenet toimii. Niin kyllä se on aina oma juttunsa, että kauppa vaihtuu, muuttuu erinäköiseksi ja sitten siellä on se vastaanottaja ihan erinäköinen ja erilainen, että onhan se aina tottuminen siihen uuteen persoonaan ja uuteen kauppaan. Mutta kivasti on alkanut asiakkaita käymään ja on vakiasiakaskuntaa jo löytynyt. Hienoa. Teitkö sä paljon uudistuksia tänne silloin kun aloitit? Kyllä varmaan jollain asteella, että ainakin sillä tavalla on tullut positiivista palautetta, että askartelupuolta esimerkiksi on enemmän ja tietysti nämä hyllyt ja nämä on kaikki niin kuin uutta ja tietysti kun tila on ihan eri, eli koko kauppa vaihtuu, että ettei olla samoissa tiloissa enää, niin kyllä jonkun verran on tullut uudistusta. Ja ainakin positiivista kai, koska on tullut positiivista palautetta. Olet saanut positiivista palautetta siitä? Kyllä. Mitä olet täällä tehnyt? Joo, näin juuri. Joo. No, tämä kuuluu sitten semmoiseen vissiin niin kuin kirjakauppaketjuun. Kuuluu, joo. Mutta edellinen kuuluu myös kipaketjuun. Joo. Se ei tietysti näkynyt niin varmaan selkeästi, koska se on aina ennen ollut Telian kirjakauppa, niin se oli tavallaan se varmaan asiakkaalle se sama vanha tuttu, että kyllähän siellä kipan kyltit oli, mutta ei ihmiset siihen varmaan sillä tavalla kiinnittänyt huomioon, että mä oon ehkä enemmän mainostanut sitä, että tämä on kipakauppa. Mutta joo, kipaketjuun kuuluu, että onhan meitä jonkun verran.
minä luulin, että se kipa johtuu sinun nimestä, Kirsi. Aivan! Joitain kirsejähän sanotaan kipoiksi. Kyllä, kyllä. Mua kylläkin sanotaan usein kikaksi. Että aha, joo, että se ei ole sun lempinimi. Ei, joo, mutta mä tosiaan luulin, että se kipa on sen takia, kun sinä oot Kirsi. Mutta, aivan, joo. mutta se on tämmöinen iso kirjakapaketti. Joo, on. Ja nämä lähikunnan kaupathan kanssa kuuluu, suurin osa niistä. Etsäkylä, Harjavalta ja Hulttinen kuuluu myöskin paketjuun. Joo, kyllä. Siellä on myöskin kauppoja tuolla muuallakin sitten. Kyllä. No kuule, Kirsi, tässä se oli ja kiitoksia haastattelusta. Kiitoksia. Joo, hei.